Moikka Antti. Moi. Kesä alkaa olemaan takana päin ja lomat on lusittu. Mites OP-analyysissä on lähtenyt syksy käyntiin? Voisi sanoa, aika hektisissä merkeissä, että paljon tapahtuu ja paljon hommaa. Juurihan saatiin tuo meidän syyskauden pörssitutkakasa, että sehän on toki pitänyt kiireisenä viime viikkoina. No näin varmasti. Ja nythän itse asiassa, kun tätä nauhoitetaan, niin pörssitutka-webinaari on kohta lähtemässä käyntiin. Mutta kiva, että sain sinut tähän niin ennen sitä. Toivottavasti meidänkin katsojista iso osa on tähän pörssitutkaan jo ehtinyt tutustumaan ja pääsee webinaariin mukaan. Jos nyt kuitenkin joku sen on missannut, niin miten Antti tiivistäisit pörssitutkan sanoman syksyllä 2021? No, otsikkohan on tällä kertaa paluu arkeen ja sillä pyritään niin kuin kuvastamaan sitä, että tämä mahdoton juhla, mikä markkinoilla on nyt ollut viimeisen vuoden aikana, niin todennäköisesti pikkuhiljaa alkaa ehtymään. Joo. Se ei meinaa sitä, että povattaisiin mitään heikkoja aikoja sijoittajille, vaan enemmänkin se, että mennään niin kuin vähän normaalimpaan ympäristöön. Tuotto-odotuksia kannattaa vetää alaspäin. Eli meillä on oikeastaan kaksi voimaa, mitkä tässä nyt on esillä. Ensimmäinen on tuloskasvu. Toinen on sitten tämä keskuspankkien QE-politiikan asteittainen alasajo. Ja kun nämä laittaa yhteen, niin uskoisin, että arvostustasot väistämättä alkaa vähän maltillistumaan, mutta tulosten kasvaessa niin nähdään kuitenkin, että osakkeissa on edelleen niin kuin nousumahdollisuuksia. Joo. Ja markkinoilla myöskin jonkun verran niin puhuttu noista kustannuspaineiden noususta. Kyllä se on niin kuin ehdottomasti yksi keskeinen teema. Et nythän me on nähty erittäin niin kuin laaja-alaisia positiivisia yllätyksiä. Kaikki yhtiöt melkeinpä on päässyt yli odotusten, mikä selittyy sillä, että kysyntä vetää jo hyvin, kustannukset on alhaiset. Mutta nythän tämä muuttuu, tämä peli nimenomaan siltä osin, että logistiikkakustannukset on räjähtänyt, raaka-aineet kallistuu, on komponenttipulaa. Tämä tulee nyt sitten loppuvuoden aikana iskemään yhtiöiden tuloksiin. Ja monella yhtiöllä kannattavuudessa tullaan näkemään varmasti tämän takia paineita. Et se totta kai kohtelee yhtiöjoukkoa hyvin eri tavalla. Kokonaisvaikutus voi olla hyvinkin neutraali, mutta nimenomaan siellä on paljon myöskin näitä häviäjiä. No piti just kysyä, että onko jotain semmoisia toimialoja, teemoja, missä te näette, että nämä kustannuspaineet niin kuin erityisesti sitten tulisi läpi? No kyllä niin kuin sanotaan näin, että tyypillisesti osa jää aina putkeen. Koko kustannusten nousu tuottajahinnoissa ei tule kuluttajahintoihin. Eli totta kai siellä välissä joku silloin maksaa hintaa ja yleensä Joo. Se on sitten se, jolla heikoin neuvotteluvoima. Välituotevalmistajat, alihankkijat, miksei paikotelle myöskin bulkkituotteiden, kuluttajatuotteiden valmistajat tai retailerit, jos ei niillä ole kunnosta hinnoitteluvoimaa. Eli voisi sanoa, että hinnoitteluvoima on erittäin tärkeässä asemassa tällä hetkellä. No just näin, ja tuosta kyllä saadaan semmoinen taas aasinsilta ETF-joulukalenteristakin tuttu, että lähdetäänpä sitä pitkin katsomaan tuota white mode-sijoittamista. White mode-yhtiöthän on semmoisia yhtiöitä, joilla nähdään olevan joku pysyvä kilpailuetu. Kyllä. Ja mistä nämä kilpailuedut voisi tulla? Ne voi tulla esimerkiksi brändeistä, ne voi tulla patenteista, ne voi tulla vaikka verkostoefektistä tai tuotteen vaihtaminen. Se on yksinkertaisesti niin kuin monen mielestä liian hankalaa, että kannattaisi lähteä kilpailijalle. Ja Vanek Vectorsin US Morningstar White Mode sijoittaa just tämän tyyppisiin yhtiöihin. Ja nyt mitä sanoit näistä nousevista kustannuspaineista, niin kyllä meidän mielestä tämän tyyppiset White Mode-yhtiöt tässä tilanteessa on erittäin houkutteleva sijoituskohde sinne salkkuun. Kyllä aivan varmasti, koska nimenomaan siellä on paljon sellaista yhtiökenttää, johon yksinkertaiset kustannuspaineet ei juurikaan iske. Se täytyy huomioida just siinä, että esimerkiksi jos me otetaan joku Google tai Amazon, eihän tällaisilla kustannuspaineilla ole heihin mitään vaikutusta. Tai sitten me otetaan sieltä brändipuolelta, otetaan Apple tai Coca-Cola, niin mä en olisi kovin huolissaan siitä, että saako he vietyä myyntihintoihin no näitä nousevia kustannuksia. Kyllä. No hei, toinen minkä mainitsit oli korkojen nousu. Joo. Tai odotettu korkojen nousu, ollaan sitä vähän tietysti alkuvuonna jo nähtykin. Yleensähän sitä sitten myöskin linkitetään tuonne osakkeiden arvostustasoihin. Joo. Mitä sijoittajan nyt pitäisi, jos sanotaan lyhyellä aikavälillä toisaalta niin kuin miettiä tästä korkojen noususta arvostustasoa, että sitten toihan pitemmällä aikavälillä? No kyllä niin kuin lyhyellä aikavälillä joo, siis uskomme siihen, että kun näitä QE-ostoja keskuspankkien toimesta ajetaan pikkuhiljaa alaspäin, niin markkinakoroissa pidemmässä päädyssä ainakin nähdään nousua. Tyypillisesti tämä on heijastunut kasvuyhtiöiden arvostustasoihin. Eli se hyvin kalliisti hinnoitettu kasvuyhtiökenttä, niin sen kanssa kannattaa ehkä olla hieman varovainen. Joo.
Ja tämä liittyy myöskin siihen, mitä sanoin, että arvostustasot luultavasti myöskin markkinoilla vähän tulee alaspäin. Eli todennäköisesti kurssit nousee vähemmän kuin tulokset. Eli kyllähän se on, että korkojen vaihtoehto, korot ovat houkuttelevampi vaihtoehto osakkeille, kun ne nousevat. No sitten kuitenkin, tämä on niin kuin se lyhyt kuva. Pitkässä kuvassa sitten kuitenkin kannattaa muistaa se, että jos on tämmöinen niin sanotusti osakesäästäjä tai hyvin pitkäjänteinen osakesijoittaja, niin kyllähän tosiasia on se, että 10 vuoden, 20 vuoden, ehkäpä pidemmällä juoksulla valtaosa tuotoista tulee nimenomaan tuloskasvusta ja toki tähän osittain liittyen osinkotuotosta. Joo. Eli se hinta, mitä osakkeesta maksetaan tai se arvostustaso, niin se merkitys kyllä supistuu oleellisesti pitkässä juoksussa. Pitkässä juoksussa se vähän hukkuu sinne kohinaan. Juuri näin. Yes. Ja tätä kun miettii ja mitä mä kuuntelen sua, niin se kyllä osinkoaristokraatteja suorastaan huutaa tämä ajatus. Eli osinkoaristokraatithan on semmoisia yhtiöitä, jotka on pystynyt useamman vuoden pitemmän aikavälin nostamaan sitä rahamäärästä osinkoonsa. Se määritelmä vähän vaihtelee riippuen mantereesta ja alueesta, mistä puhutaan, mutta esimerkiksi Yhdysvalloissa niin vaatii 20 vuoden ajanjakson, jolloin yhtiö on pystynyt joka vuosi sitä dollarimäärästä osinkoonsa nostaa, että saa tämän osinkoaristokraattititteli. Euroopassa tai euroalueella riittää sitten, että on 10 vuotta pitänyt ennallaan taikka sitten pystynyt nostamaan tätä osinkoa. Ja nyt kun pidetään mielessä se, mitä sanoit siitä, että pitkällä aikavälillä se sijoittajan saama tuotto kuitenkin tulee siitä tuloskasvusta, se tulee siitä kertyneestä osingosta, kyllä, niin tämähän on se idea, mikä siellä osinkoaristokraateissa on niin kuin sisäänrakennettuna. Et totta kai voidaan yksittäisenä vuonna tulos notkahtaa, me voidaan rahoittaa ne osingot lainalla, kyllä, esimerkiksi, kyllä, mutta että totta kai pitemmässä juoksussa sen yhtiön tuloksen ja osingon täytyy mennä samaan suuntaan. On kestämätön tilanne, että rahoitettaisiin nousevaa osinkoa laskevalla tai tasaisella. Juuri näin, ja kyllähän tuossa näkyy se, että varsinkin varmaan olettaisin, että sulla on varmaan amerikkalainen osinkoaristokraattitiede mielessä, niin varsinkin siinähän ne on myöskin paljolti sellaisia yhtiöitä, jotka sopii myös tähän hinnoitteluympäristöteemaan. Yleensä, kyllä, ne on sellaisia yhtiöitä, joilla on hyvin vakaa business, niillä on kestävä kilpailuetu, jonka turvin ne on pystynyt vuodesta toiseen nostamaan osinkoa. Kyllä. Koska se 20 vuottakin on niin pitkä aika, että siihen on mahtunut jo kriisi jos toinenkin. Että sitä on kyllä niin kuin testattu ikään kuin moneen otteeseen sitä yhtiöiden osingonmaksukykyä. Just näin. Ja nämä tuotteet, mistä me puhutaan, on noita Spiderin S&P-indeksien päälle rakennettuja dividend-aristokraat-tuotteita. Jos nämä nyt tuntui sille, että saattaisi omaan salkkuun sopia, niin kannattaa käydä tsekkaan ja kirjautua sisään sinne op.fi-palveluun ETF-sivulle. Siellä on etusivulla, ETF-etusivulla, molemmista vähän pitemmät materiaalit. Käydään vielä näitä taustoja läpi, käydään läpi tuotteiden perustiedot. Siellä on myöskin linkit sekä kiit-dokumentteihin, tuotelehtiin, että myöskin sitten siihen kaupan käyntiin, jos sitten päätyy siihen, että hei, näähän saattaisikin olla niin hyvä lisä mun salkkuuni. Kuulostaa helpolta. Kyllä, näin me ollaan haluttu se tehdä. Mutta hei, nyt aika juoksee, Antti. Mä päästän sut webinaariin ja kiitos, että ehdit juttelemaan ennen sitä. Me toivotetaan kaikille meidän katsojille oikein mukavaa alkanutta syksyä ja palataan taas uusin ETF-videoihin asiaan. Jes, näin tehdään. Moi moi. Kiitti.